Suomessa on edistytty viimeisten vuosikymmenten aikana tasa-arvokysymyksissä ja meidän lainsäädäntö on monessa mielessä hyvä. Mutta edelleen meillä on syrjiviä rakenteita ja meidän asenneilmapiirissä ja asenteissa on korjattavaa. Jos mä otan pari esimerkkiä, niin esimerkiksi mainonnassa naisia pidetään edelleen seksiobjekteina. Jos ajatellaan työelämää, jos joku mies on määrätietoinen, niin se on hyvä ja positiivinen tekijä, mutta naista pidetään kovana ja kenties röyhkeänä ihan samalla ominaisuudella. No, koulutuksessa ja työelämän segregaatio meillä on Euroopan suurinta monessa mielessä. Ja jos ajatellaan naisten asemaa työelämässä, niin me ei ole pystytty edelleenkään kuromaan palkkaeriarvoisuutta naisten ja miesten välillä umpeen, ja naisten euro edelleen se 83 senttiä miehiin verrattuna. Ja jos ajatellaan naisten työmarkkina-asemaa, niin tämmöiset määräaikaiset työsuhteet koskettaa naisia miehiä enemmän. Myöskin vastentahtoinen osa-aikatyö koskettaa naisia enemmän. Ja jos ajatellaan sitten työn ja vastuiden jakautumista kotona, niin esimerkiksi vanhempainvapaissa se kohdistuu ennen kaikkea naisille, ainoastaan 9% miehistä käyttää vanhempainvapaata. Ja nämä kaikki esimerkit kertoo minusta siitä, että meillä on paljon vielä tehtävää ja se on yhteiskunnassa meidän kaikkien tehtävä. Ja myöskin sitten jos ajatellaan päätöksentekoa, niin päätöksenteon kaikilla tasoilla naiset on miehiin nähden aliedustettuna. Puhutaan me sitten eduskunnasta, kunnista, EU-tasolta. Tai jos puhutaan yritysmaailmasta, niin yritysten hallituksista johdossa on naisia miehiä vähemmän. Jos oikein pelkistää, niin kaikkein semmoinen paras keino on, että me pystytään edistämään ja vahvistamaan sukupuolten välistä tasa-arvoa ja vahvistamaan naisten ja tyttöjen oikeuksia ja mahdollisuuksia. Mutta jos lähdetään siitä, että Suomessa joka kolmas 15-74 ikävuoden välillä oleva nainen kohtaa lähisuhteissaan väkivaltaa tai sen uhkaa. Eli kyse on niin laajasta ilmiöstä. Me ollaan Euroopan kärkikolmikossa tässä asiassa, mikä on kyseenalainen kunnia, niin silloin me tarvitaan paljon muuta. Ja mä nostasin oikeastaan ensimmäisenä sen, että väkivalta on selvästi syvällä meidän kulttuurissa ja asenteissa. Ja silloin me tarvitaan niin kuin selkeä nollatoleranssi väkivallalle. Et väkivalta kaikissa muodoissaan ei ole, tai missään muodossa ei ole hyväksyttävää. Ja silloin me tullaan semmoisiin kysymyksiin, että miten me huolehditaan kaikkialla siitä, että väkivalta ei ole viihdettä. Miten me kasvatetaan tulevia sukupolvia siihen, että väkivalta ei ole hyväksyttävää. Ja toisaalta niin kuin toisten kunnioittavaan kohtaamiseen ja kanssakäymiseen. Ja siinä suhteessa mä näen kodit hurjan tärkeinä paikkoina. Meillä on kuritusväkivalta, kurituksen käyttö kasvatuksella keinona on ollut kielletty jo vuodesta 1982. Edelleen jäähypenkille pistetään ja tukkapöllyjä annetaan. Eli tässä suhteessa me tarvitaan muutos siihen, että ne ei ole kasvatuksellisia keinoja, ne on väkivaltaa ja kannustaminen. Ja siihen liittyvät keinot on niitä, jotka vie väkivallattomuutta. Sitten me tullaan toki kouluihin ja sitten me tullaan myöskin päiväkoteihin. Niissä tehtävä työ on erittäin tärkeää. Ja semmoinen ilmiö, mihin me törmätään ensi- ja turvakotien liitossa, meidän säteissä on seurusteluväkivalta. Ja siinä suhteessa mä ajattelen myöskin kouluissa, ihan oppimateriaaleissa ja muussa sen noisin nostaminen, että mikä on hyväksyttävää seurustelusuhteissa. Milloin on oikeus sanoa ei? No, sen lisäksi mä ajattelen, että meillä on tämmöinen väkivaltaan liittyvä vaikenemisen kulttuuri. Meidän on hirveän vaikea ottaa puheeksi, jos me nähdään tai epäillään, että joku elää väkivallan keskellä tai myöskin palvelujärjestelmässä. Se puheeksiotto näyttää olevan vaikea juttu ja sitä meidän pitää rohkeasti lisätä. Ja se syy, miksi näin on se, että perhe- ja lähisuhde väkivaltaan liittyy aina häpeätä ja syyllisyyttä. Ja se, joka sen kohteeksi joutuu, niin tarvitsee ehdottomasti niin kuin tukea siihen, että asiasta voi puhua. Se ei ole koskaan väkivallan kohteeksi joutuneen syy.
Ja myöskin ajattelen tätä sukupolvien väkivallan ketjujen katkaisun näkökulmasta, että me tarvitaan näissä kriisitilanteissa lisää turvakoteja, avopalveluita ja erityisesti huomion kiinnittämistä väkivallan kohteeksi joutuneiden tai sen keskellä todistajaksi joutuneiden lasten auttamiseen. Se vaurioittaa heitä vähintään yhtä paljon kuin että joutuisi itse väkivallan kohteeksi. Sitten mä ajattelen myöskin, että on viisasta auttaa väkivallan tekijöitä, jotta he oppii väkivallattomia tilanteiden ratkaisutapoja. Se on yksi tapa katkaista näitä kierteitä. Eli paljon hommia. No, sehän on oikeastaan kaiken läpäisevä ja tärkeä asia. Et siinä mielessä mä ajattelen, että se tukee kaikkia tavoitteita. Ja jos mä otan joitakin esimerkkejä, niin erityisen tärkeä se on esimerkiksi köyhyyden poistamisessa. Ja jos ajatellaan niin kuin naisten roolia vaikkapa kehitysmaissa tai kehittyvissä maissa siinä, että millä tavalla joku kyläyhteisö tai perhe pääsee jaloilleen, niin ihan oleellinen tekijä on se, että pääsevätkö tytöt kouluun ja pääseekö naiset kiinni työelämään ja hankkimaan omia tienestejä perheelle. Ja myöskin sitten, jos ajatellaan koulutusta, johon oikeastaan tuossa jo viittasit, kestävän kulutuksen ratkaisuja ja muita. Et mä sanoisin, että silloin kun me rakennetaan sukupuolten välistä tasa-arvoa ja naisten ja tyttöjen hyviä oikeuksia ja mahdollisuuksia, niin me toteutetaan itse asiassa kaikkia kestävän kehityksen tavoitteita.